Hietaharju, nyt rupeaa pihalla näyttää siltä, että saattaa olla, että kesäkin tulee joskus. Hallis on menty nyt, sä oot vetänyt B-junnuja ja nyt voisi varmaan jo kysyä, että no miltä nyt tuntuu tää legendaarinen kysymys, kun oot ollut muutaman kuukauden joukkueen kanssa. No joo, miltä tuntuu? Hyvältähän se tuntuu. Marraskuun alussa tosiaan aloitettiin ja niin sanotusti pitkä talvi, mutta se on mennyt nopeasti. Me ollaan pelattu paljon, aloitettiin pelit heti marras-joulukuussa ja joka kuukausi ollaan pelattu useampi matsi ja muutama turnaus Seinäjoella ja Porissa ja sillä on niin ollut koko ajan niin sanotusti tekemistä. Hienoa, että näyttää ulkona tosiaan aurinkoiselta, että tarkoitus on, että pääsiäisen jälkeen aloitettaisiin ainakin muutama kerta viikossa niin ulkoharjoitukset. Ilmeisesti jotakin kehitystäkin on tapahtunut, koska sulla on vielä hiuksia päässä. No ainakin vielä on, että eikä ole harmaantunutkaan hirveästi. Ei näytä. No kyllä ei poikia voi moittia, että kyllä pojat on tehnyt kovasti hommia, että siinä mielessä voi olla tyytyväinen. Tietysti toivoisi, että sitä kehitystä myös olisi tapahtunut. Se tietysti katsotaan tuossa, kun sarja alkaa, että miten pelit menee. Välillä ollaan pelattu ihan hyvin ja välillä tietysti vähän heikommin. Niin se tuppaa menemään vähän vanhemmillakin sankarilla tuolla kentällä. Että ei se aina voi olla se huippusuoritus. Se on koko ajan sellaista kehittymistä. Eikö Real Madridkin hävinnyt Barcelonalle jonkun pelin 4-0? Että eikä sielläkään varmaan niinku ruvettu saada ranteita auki sen jälkeen kuitenkaan. Miten sä kuvailisit joukkueen tasoa tällä hetkellä? Te pelasitte viikonloppuna Ropsia vastaan, sait vähän niin kuin vertailupohjaa ja olette käyneet tosiaan näissä turnauksissa, niin mikä tilanne on? No kyllä meillä on ihan hyvä taso mun mielestä. Mä uskon, että tuo Divari on ihan oikea sarja meille tällä hetkellä. Et kun ollaan pelattu noita niin sanottuja SM-sarjan joukkueita, kovempia joukkueita kun tiedetään, niin on ollut niin kuin pelillisesti tosi hankalaa. Et ei ole oikein pystytty kuin puolustamaan ja ottaa vastaan. Et satunnaisesti vastahyökkäyksellä menee eteenpäin. Mä uskon, että kehityksen kannalta pojille niin toi Divari on tällä hetkellä ihan oikea sarja. Missä se suurin ero tulee? Tuleeko se niin kuin perinteiset vastaukset, nopeus ja pallonhallinta? Kyllä niin kuin se, voisi sanoa, että kautta linja, myös niin kuin se fyysisyys ja sellainen etenkin pelikovuus. Että kyllä me niin kuin vähän ollaan, totta kai mä uskon, että me ollaan päästy siinä myös eteenpäin tästä talven aikana, mutta vähän oltiin niin kuin jäljessä tuossa talvella siinä tilannekovuudessa myös. Totta kai sen lisäksi niin kuin nämä klassiset taito, pelikäsitys, pelin havainnointi ja monet asiat, mutta että me ollaan ihan oikealla tiellä mun mielestä. Pojat on sillä näyttänyt kehityksen merkkejä. No, onko se niinku heittänyt sitten niinku flappitauluja nurkkaan ja ottanut koska sultahan tunnettiin aina kumminkin ihan taitopelaajana ja näin, niin nyt sitten on haettu niinku taekwondo-otteita tai painia, pikkusen nyrkkeilyä ilman hanskoja, että saadaan vähän kovuutta vai millä se tulee? Ei, kyllä se tulee treenien kautta. Pelataan treeneissä, laitetaan aluetta vähän pienemmäksi, joutuu mennä oikeasti kaveria iholle ja että on se kova tempo, sun täytyy nähdä etukäteen, kun sä saat pallon, että mihin sä pelaat sen, sulla on vähän aikaa, vähän tilaa, sieltä se tulee Niin, eikö se periaatteessa on niin, että sun pitää tietää jo ennen kuin sä otat sen ensimmäisen kosketuksen palloon, niin sun pitää jo tietää, mihin se lähtee sulta? No kyllä, se olisi toivottavaa ja tietysti vielä olisi hyvä tietää, että kun sä syötät sille seuraavalle, että sä tiedät jo etukäteen, että mihin se pelaa. Ja se varmaan, että sun ei tarvitse huutaa, että hei jätkät, meillä on tänään mustat paidat. Joo. Ykkösdivari, koska se alkaa? No se alkaa nyt sitten niin kuin huhtikuun lopussa, että vielähän pelataan niin kuin SM-karsintoja, siellä tulee jatkokarsinat vielä, että otteluohjelma ei vielä ole julki. Mutta käsittääkseni huhtikuun viimeinen viikonloppu pyörähtää pelit käyntiin. Ja ilmeisesti reissut on samaa luokkaa kuin liigas, että pääsee ympäri ämpärin menemään. No kyllä, siinä luultavasti vähän joutuu bussissakin istumaan. Niin, että sulla on ollut ikäväkin sitä jo? No ei nyt niin voi sanoa, mutta se kuuluu tähän hommaan kanssa. Miten sä näet, että millä me saatais se taso niin kuin pysyvästi sinne, että pelattaisiin joko ihan ykkösen kärjessä taikka sitten SM-sarjaa tai oltaisiin karsinnoissa mukana? Onko se vaan se, että työtä vai millä? No ei sinne oikein oikoreittejä ole. Että kyllä se pitää se
jokapäiväinen duuni, se sitoutuminen, se pitää olla siellä pienestä pojasta asti jo. Että sehän on myöhäistä, jos ruvetaan niin kuin C-junnuissa vasta tekee hommia. Että ei sitä parissa vuodessa tehdä. Että kyllä se pitää olla sieltä pienestä asti se kipinä ja into ja halu ja hauskuus siihen peliin, niin sieltä se tulee. Paljon pelasit pleikkaria tai jotain muuta vastaavaa tietokonepeliä silloin, kun olit itse juniori, ja paljonko kävit muuten vaan potkimassa harjoitusten ulkopuolella? No kyllähän sitä tunteja päivässä pelattiin. Et ei silloin paljon pleikkareista tiedetty mitään. Oli ihan eri pelikoneet, mutta niiden parissa ei hirveästi tullut itse vietettyä aikaa. Kyllä se oli ulkona. Oliko sunkin kohdalla sillä kun monen muun tällaisen pikkusen varttuneemman ihmisen niin kuin meikäläinen niin kohdalla, että ne leikit oli aika paljon liikuntapainotteisia ja mentiin tuolla pihalla ja pusikoissa ja oltiin liikkeessä? Kyllä se sitä oli. Sitä se oli. Et en mä oikein muista, että me oltaisiin niinku sisällä missään istuttu. Ehkä kaverin synttärit, niin juotiin ne mehut ja syötiin kakut ja sitten lähdettiin ulos pelaamaan. Niin. Ja se oli sitä kesät ja talvet. Ja sitten jos ei ollut kavereita, niin niitä lähdettiin pyörällä kattelemaan. Että ei silloin soitettu, että missä sä meet, kun ei ollut kännykköjä. Et se oli niinku aika liikunnallista, jos vertaa tähän päivään. Niin, ettei tullut kaverit mopoautolla hakemaan. Ei tullut. Joo, se on. Minkä verran sä luulet, että nykynuorisossa näkyy tämä, että on mopot, on mopoautot, pleikkarit, tietokoneet, älypuhelimet, että se aika uppoaa niin kuin erilaisten teknologiahilavitkuttimien kanssa sen sijaan, että oltaisiin tekemässä jotain ihan konkreettista fyysistä? Kyllä se näkyy. Kyllä se näkyy ikävä kyllä aika paljonkin, että sellainen yleinen, voisi sanoa ehkä jollain tavalla jopa vireystaso näkyy, että se on ehkä, on niitä tavallaan niitä ärsykkeitä aika paljon, koko ajan nämä älypuhelimet siinä ja ehkä vähän liikaakin. Rasittaako ikinä, kun menet koppiin tai näin, niin kaikilla puhelin kädessä? No aika hyvin se koppi on pysynyt. Kyllä siellä sitten se yhteisöllisyys on, että aika vähän siellä sitten puhelimia näkyy jätkillä kädessä. Paljon sulla itsellä on puhelin tai tabi kädessä? No täytyy kyllä sanoa, että siinä voisi vähän parantaa, että kyllä se vähän ehkä liikaa välillä on. Ei mitään. Sä lähdet tästä taas ilmeisesti treenejä pitämään, kyllä. Että lahjattomat harjoittelee ja miten se nyt menikään. Jotenkin näin se menee. Mennään jatkaan töitä. Niin. Sieltä se tulee. All right. Kiitoksia. Kiitos.